Janis oli ensimmäinen, joka lähtee siellä, tuli paikallinen ensimmäinen päivä. Janis loi... Kun Janis oli loiki siellä, kun pääsee siellä leijonan kuningas luokse. Leijona katsella aika sanoi, että miksi tämä Janis on niin myöhässä? Minä olen nälkä. Kun leijona saapuu paikalla näin, leijona oli raivoisa ja kysyi Janiselta, miksi sinä olet myöhässä? Janis vastasi sanoi, että anteeksi leijona, minä olen myöhässä, koska se toinen leijonan takia. Tämä leijona sanoi, että hetkinen anteeksi, onko toinen leijona jossain? Janis vastasi, joo, toinen leijona, joka koko ajan pidetään minulla toisella puolella siellä. Leijona oli raivosta. Minä olen ainoa leijona täällä koko alue. Ei kuka ketä on leijona olemassa täällä meidän alueella. No, Janis sanoi, että mä voin mennä näyttää sinulle. Leijona sanoi, että onko totta leijona? Joo. Janis sanoi, seuraa mua. Minä voin mennä näyttää sinulle, missä on toinen leijona. Tämä leijona oli ihan raivoisa. Se menee pitkä, vaan kävellään sillä muutama kilometri, kun pääsee siellä mettä keskellä. Siellä oli kuopa. Ja siellä kuopa oli vettä. Ja syvemmä kuopa siellä pikkusen. No Janis sanoi, leijona, katsele tässä kuopa. Siellä on toinen leijona. Leijona oli, missä? Kun leijona näkisi siellä vettä, siellä joka siellä kuopassa. Voi ei. Leijona katselee toinen leijona. Ja se oli oma kuva. Vedestä katselee. Se on totta, siellä on toinen leijona. Ja kuuntele näin. Siellä kuovassa tulee toisto ääni. Se on totta. Hetkinen, leijona ajattelee, se on totta. Toisena leijona on siellä. Ja se oli oma itselle. Voi ei. Voi ei. Leijona oli niin. Ajattelee, että nyt pakko tehdä jotain. Ja katsele näin. Ääne toistuu. Sanotaan, voi ei. Sinä! Toinen leijona sanoo, sinä! Se on kaiku, se voi ei. Arvaa mitä tapahtui. Leijona hyppäsi näin ja hyppäsi siellä, että minä navasin sinulla kiinni ja katsele näin. Siellä vedessä ja toisena toistuu ääni. Minä navasin sinulla, voi ei. Leijona hyppäsi siellä kuovassa ja kun hän hyppäsi siellä, Janis oli odotella vaan tuli paikallisen takana. Mutta kun leijona hyppäsi siellä kuovassa. Voi ei. Leijona menee syvemmällä vedessä siellä kuovassa. Janis oli odotella, että tuli hänen paikallinen, mutta leijona ei tuli takaisin. Voi ei. Se leijona lähtee, Janis lähtee omille teille. Ja sitten kaikki eläimet oli todella jännityksiä siellä mettässä ja ajattelee, että koska se meillä vuoro, joka ei ikinä tule, voi ei. Yes, ja minun satu lopun näinkin.